Ajan ilmaukset. Lähiaikoina ja viime aikoina. Oletko kuullut sellaisia ilmauksia kuin lähiaikoina ja viime aikoina? Tässä videossa kerromme niistä vähän. Lähisanan avulla kerrotaan tulevasta. Sanat lähiaikoina, lähipäivinä ja lähiviikkoina ilmaisevat aikaa, joka on edessäpäin. Se on tulossa. Tulen lähipäivinä käymään. Uusi kirja julkaistaan lähiaikoina. Uuteen autoon minulla ei ole lähivuosina varaa. Meidän yrityksessämme alkaa lähiviikkoina irti tupakasta -kampanja. Sanat lähihistoria ja lähimenneisyys ovat poikkeuksia. Nämä yhdyssanat viittaavat menneeseen, ei tulevaan. Lähihistoriaa tutkitaan paljon. Lokakuussa Tampereen yliopistossa pidetään lähihistorian tutkimuksen päivät. Sana lähi kirjoitetaan yhteen seuraavan sanan kanssa. Adjektiivilla viime kuvataan menneisyyttä ja se kirjoitetaan erilleen sitä seuraavasta sanasta. Hän on käynyt luonani monta kertaa viime päivinä. Viime aikoina sää on ollut sateinen. Viime vuosina naimisiinmenon suosio on vähentynyt huomattavasti. Televisiossa on viime aikoina esitetty hyviä elokuvia. Huomaa, että näissä lauseissa verbit ovat perfektissä, koska tilanne tai olotila on alkanut, mutta ei ole vielä loppunut. Se jatkuu. Katsotaan lisää esimerkkejä. Haluaisin käydä sieniretkellä lähipäivinä. Paula on ollut allapäin viime aikoina. Tampereella Näsijärven Tekosaaren pohja valmistuu lähiaikoina. Koronan takia viime vuosina kaupungissa ei ollut paljon tapahtumia. Uusi kauppakeskus aukeaa lähipäivinä. Viime päivinä olen järjestellyt tulevaa matkaa.